Oikein mukavaa sateista päivää kaikille. Tässä Miika, Pokemon kouluttaja 95. Vähän sen kerron aika ikäviä uutisia. Se Lahden matka, se heimomatka, mikä piti ensi viikon perjantaina tehdä, niin se peruuttiin erinäisistä syistä. Niin emme lähde Lahteen, ikävä kyllä. Se nyt vähän sen jäi tässä mietityttämään, minkä takia se jäi. No, ei siihen takerruta nyt enempää. Niin. Sitten seuraava heimomatka on Lappeenrantaan, 2.12. joulukuussa. Eli, juu. Mutta voin sanoa, että kauastihan tässä on sitten ensi viikolla hyvin aikaa olla niinku ilman vieraspelejen myötä, ei tarvitse lähteäkään. Mutta sitten joulukuussa voisi lähteä sinne Lappeenrantaan katsomaan Saipan ja meidän kauden ensimmäistä kohtaamista. Niin silloin sitten ja näin, niin tällaisia uutisia tällä kertaa. Mutta jos piditte tästä videosta, painakaa tykkäysnappia. Kommentoikaa, mitä olette mieltä. Mikä syy voisi olla siihen, että Lahden heimomatka jäi ensi viikolta tekemättä. No, mutta toivottavasti Saipa-matka onnistuu. Kyllä sen pitäisi, koska silloin ei pitäisi olla mitään erinäisiä syitä. Mutta siihen matkajuttuun palataan myöhemmin. Ei muuta kuin mukavaa loppuiltaa kaikille. Ja tilaa mun YouTube-kanavani. Ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Soisin se seuraavan kertaan. Morjens ja pitäkäähän nyt huolta toisistanne ja kavereistanne. Nähdään taas huomenna uusien videoiden myötä. Moi moi!